baby, baby, I give you a moment and I if I don't do, I'm not into you. Maybe, maybe I give you a moment and if I don't do, I'm not into you. Maybe, maybe I give you a moment and if I don't do, I'm not into you. Maybe, maybe I give you a moment and if I don't do, I'm not into you. Hyvät naiset ja herrat, Gempe leikkii. Esittelemällä tämän ottelun pallopojat, he ovat Kekin D-junioreista Touko Loukkola, Jussi Partanen, Niko Kokko, Tapio Kärkimaa, Pyry Aspegren, Arttu Juola sekä Heikki Romppainen. Ottelun tuomaristo tänään ylintä päätäntävaltaan kentällä käyttää pelituomari Peter Laitio Alavudenta. Syöttäjä on valvomassa Ari Kiviniemi niin ikään Alavudelta. Kakkostuomari Kristian Hirsimäki Ilmajoelta. Kolmostuomarina Heidi Huhta Seinäjoelta. Takarajaa tarkkailee Rami Ruokajärvi Kempeleestä. Vierasjoukkue Kankaanpään mailla 1 Topias Lilja numerolla 2 Mika Ihanamäki 3 Henri Pulkkinen numerolla 4 lyö Mika Anttila 5 Antti Rinnevuori 6 Marko Nykort 7 Ville Veikko Ollin 8 Jussi Kivelä 9 Erno Painilainen sekä Jokerit 10 Jukka Lankinen 11 Miro Marttilas ja 12 Eemeli Vanhatalo peliä johtaa Jukka Karttunen. Kempeleen kiri tänään 1 Timo Ehrola numerolla 2 Heikki Savikoski numerolla 3 Jyri Kyllönen 4 Juuso Kalmakoski 5 Jani Lassila 6 Jarkko Hyry numero 7 Juuni Ojala 8 Samuel Ranta 9 Aki Hanhela Jokeri 10 Tommi Nissinen 11 Vesa Pöytäkangas 12 Iiro Oulun peliä johtaa Jusku Ranta. Gracias.
soitto on heittämässä Tomi Keränen. Näin sinä nuoren miehen kädessä tämä avaus, että tällä kädellä on muuten heitetty köyhästäkin liki 75 metriä, joten ei ole kummasta pallo, mutta saakan näköisesti kädestä lähtee. Vierasta ensimmäisenä lyöntipaikalla yksi Topias Lilja. Samuli Rannan hyppy siinä jää tämä Topias Liljan kentälle menon yritys. Näin kenttä säilyy tyhjänä numerolla 2 lyö Mika Ihanamäki. Juuso Kalmatosta. Jyri Kyllönen poimii tämän pallon Ristinielän ykköstaipaleilta. Seuraavaksi maalavarteen saapuu 12 Emeli Vanhatalo. Ei nouse. Emeli Vanhatalo on koppi. Se jää etukentän hanskaan tuloksena ristin ykköseltä. Kaksi ristiä taunulla maalan varten saapuu joukkueen kapteenin numero 3 Henri Pulkkinen. Henri Pulkkisen lyönti kolmospuolelle. Kartaa sinne hiekalle asti mies täyttämään ykköspesää numerolla 4 lyö tänään Miika Anttila. Syöksyvä Antti Rillenvuoren ykköselle. Tähän päättyy Kankaanpään mailan ensimmäinen sisävuoron ei-juoksuja, joten ensimmäisen tasoittavalle tilanteesta 0-0.
nostaa palloa korkeuksiin, kelpaa tuuletella. Kotijoukkue johtaa 1-0. Seuraavaksi maalla varten saapuu numero 5 Jani Lassila. Jani Lassila löytää tilaa, kakkospuoletan etenee täyttämään ykköspesää. Numero 6 lyö oma talouden kummipelaaja Jarkko Hyry. Oh,
näin viimeinen taipuu laittamaksi, näin nousee ensimmäinen ristin taululle numerolla 3 lyö kapteeni Henri Pulkkinen. Ristin kakkostaipaleita ykköstilanteessa edelleen mennään numerolla 4 lyö Miika Anttila. Samuli Rantakin pitää tämän pallon alle, näin haavat kakkostaipaleita, kenttä säilyy tyhjä. Myös Mika Anttilasta haavat seuraavaksi lyöntipaikalle astelee jokeri 12, Emeli Vanhatalo. Myös Vanhatalosta haavat viimeisenä varsinaisena lyöjänä lyö 5 Antti Rinnevuori, toki kamalla vielä 2 jokeria hänen jälkeensä käytettävissä. Jokeri 11 on Miro Marttila. Näin päättyy kamallyönnit. Toisessa vuoroparissa ei ole onnistunut vierasjoukkue tänään vielä etenijää kakkoselle asti saamaan, ja tämähän sopii Kempeleen Kirille mainiosti. Samuli Ranta kiskaisee pallon korkealle ilmaan, koppi kelpaa. Sampasta haavat ykköstaipaleelta. Jälleen jätetään väliin yksi lyöjä. Näinpä päästään rakentamaan tilannetta lyöntijärjestyksen keulita. Numero 1 lyö Timo Ehto. Kilpoimista Tarttisen Timo Eerola kiskaisee itsensä ykköselle. Numero 2 Kempeleen kyläkauppa Heikki Savikoski. Hey!
Heikki Savikoski luo tärkeä kakkoselle, palaa itse ykköselle. Kakkostilannetta setviin Jokeri 12, Niiro Ooma. Henri Tulkkinen poimii tämän kopin ja näin Iirosta haluat ykköstä pelellä. Numero 3 on Jyri Kyllä. Thank you.
Parturikampaamo Sarkin Saksi Sarkkirannassa palvelee kaikkia vauvasta vaariin ja 20 vuoden kokemuksella. Koko perheen parturikampaamo Sarkin Saksi Sarkin kulmassa. Tervetuloa! Kempeleen kyläkauppa. Jo 15 vuotta edullisia tuotteita. Karhupesisvälineet, Adidas-asut ja jalkapallovälineet, työkalut, koneet, Crescent-polkupyörät, varaosat ja huolto. Tuu edullisille kaupoille. Kun kurottelet korkeuksiin, siinä sinua auttaa nosturiliike Suukalla Kempeleestä. Ovet ja ikkunat tilaa netistä oviko.fi. Näkösi parhaaksi Chelsea Zeppelinissä. Night Rain, paras jälkipelipaikka Kempeleen keskustassa. Tervetuloa. Kekiä kohti voittoja kuljettaa Oulun taksipalvelut. Sinua palvelevat Expert Liningan Tullin ja Expert Kaakkurin. Kekin mukana menestyksessä K-maatalous Oulun ja Rantsila. Konica Minolta vahvistaa viestisin. Konica Minolta monitoimilaitteet Oulusta. Konicaminolta.fi. Valmiit matot ja matonkuteet varastosta ja tilaustyönä Kempeleen mattomyynti ja kutomusta. Kylmänen makkarakopin herkulliset antimet tarjoaa Kylmänen. Lounaskahvila Viili tarjoaa maukkaat ruuat VIP-tilaa. Vai, vai, vai.
Pekkinen näpsii itsensä ykköselle. Kankaanpään kannattajat varmasti näkisivät hänet hieman erilaisessa roolissa. Pulkkinen on nimittäin vastannut aika pitkälle vierasjoukkueen tilanteen rakenteluista, mutta toistaiseksi joutunut lyömään tyhjälle kentälle. Mika Anttila merkkauttaa tästä Tarkkarin tilastoihin kärki kakkosen. Kärkeä kolmoselle takaa kuitenkin ristin kaksi paloa taululla. Ja Miro Marttila on tilanteessa toiseksi meidän lyöjä. Näyttäisi onneksi siltä, että Jarkko Hyry sieltä omin voimin ainakin nousee pystyyn. Toivottavasti mies on pelikuntoinen ja päästään jatkamaan peliä lyöntipaikalla. Vieraista Jokeri 10 Jukka Lankinen. Lyöntipaikalla.
Ja Lankinen on tilanteessa viimeinen lyöjä. Ja Hyrystä haavat ykköstaipaleelta numerolla 8 lyömään saapuu. Samuli Ranta, Juhani Ojala jätetään näin tässä tilanteessa väliin. Samulista haavat väliin jätetään myös Aki Harhela näin numerolla 1 tilitoimisto Karppisen Timo Ehrola. No niin ja sitten Kari hommiin, mennään. Aina Timo koppiin, täitä. Jätä Timo viimeiseen. Aina Timo koppiin. Röyhkeästi etenee Timo Eerolan ykköselle numerolla 2 lyöksyä kaupan Heikki. Hey!
Heikki Savikoski kiskoo palloa takkapuolelle molemmat etupetät täynnä. Heikkaloja taululla. Mailan varten saapuu kolmeni Jyri Kyllönen. Ensimmäinen ristitaululle, mutta pitäisit kuitenkin vielä täynnä myönti paikalle. Jokeri 12, koukkupajan Tiiro O. Nostaa viimeisellä pallon korkeuksiin, koppi otetaan näin. Kenttä tyhjenee haavoihin, tuijalle kentälle numero 4, Juuso Kalmakoski. Juusuli ja palloa keskelle etenee täyttämään ykköspesään. Seuraavaksi lyöntipaikan astelee Popi Pöytäkangas. Sekä Janne Ukonmaa-aho, joten kovia yleisurheilumiehiä haastattelussa tauon aikana. Kannattaa pysyä kuulolla. Tässä vaiheessa jo muistutuksena tauon aikana makkaraa myynnissä sekä kojun etu- että takapuolelta. Lisäksi tuollainen lisää kioskiteltta palvelee tuossa sisääntulon vieressä. Vierasta ensimmäisenä mailan varten neljännessä vuoropareissa 6, Marko Milko. Hei! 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 H
Ja levitetään väliin 9 Erno Pailainen, numero 1 Topias Lilja. Kankaanpään maila johtaa 1-2. Mika Ihanamäki roikottaa palloa väliin eteneen ykköselle. Yhdistää taululla 1-3 tilannetta 7-3 Henrik Pulkkinen. Jani Lassila puljaa siinä vierailijoiden eteniään ristitaulle. Kolmas tilanne jatkuu löytypaikalla siis 3 Henri Pulkkinen. Pulkkisesta haavat. Seuraavaksi maana varten jokeri 12, hän on Emeli Vanhatalo. Hyvä, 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 hy
Mika Anttila näpsii itsensä ykköselle. Seuraavaksi Jokeri 11, Miro Martti. Miro Marttilan nostaa pallon korkeuksiin, kopetetaan pois katto kolmas tilanteessa. Jatketaan viimeisenä varsinaisesta lyöjistä myöntipaikalle 5 Antti Rinnenvuoro. Vierasjoukkueen aika lisä. Tässä lyöntipaikalle Astralia Jokeri 10, niin Jukka Lantinen. Merkki on päällä. Kaki Hanhela poimii kuitenkin tämän pallon polttoheitto kotipesään. Kaksi ristiä taululla, kolmas tilanne kuitenkin jatkuu. Räyttelee!